Moikka moi kaikille! Mä kysyin teiltä eilisen postauksen yhteydessä, että haluatteko te kuulla minimalismista vai sitten olohuoneen sisustusmuutoksista. Ja nyt olisi sitten luvassa ensimmäinen postaus minimalismisarjasta, joita tulee varmaan yhteensä 6 tai 7 eri postausta, koska tämä aihealue on niin kattava ja laaja, niin mä en pysty mitenkään tiivistämään semmoiseen kohtuullisen mittaiseen videoon niin kuin koko aihetta, niin mä ajattelin, että mä jaan suoraan sen sitten eri aiheisiin ja teen useamman lyhyen videopätkän teille. Ja nyt ensimmäisessä postauksessa aiheena on kosmetiikkatuotteet, tai lähinnä niin kuin just shampoot, pesuaineet, vartalovoiteet ja tällaiset, että millä perusteella mä ostan niitä, kuinka paljon mulla on niitä, ja miten mä itse toteutan sellaista minimalistista ajattelumallia niin kuin tämän aihekategorian osalta. Ja syy, miksi mä aloitan nyt ensimmäisenä tällaisista tuotteista, on se, että se on kaikista helpoin ja yksinkertaisin lähtee toteuttamaan ja pikkasen niin kuin miettii omaa ostokäyttäytymistä, käyttää ehkä omia varastoja tyhjäksi, koska niin kuin kosmetiikkatuotteet, jotkut shampoot ja suihkusaippua, ne on semmoisia, mitä helposti tulee kaupasta aina mukaan. Kun käy ostaa purkin maitoa, niin on tullut uusi tuoksu jostain Rexonan suihkusaippuasta. Sitten ne pullonpohjat jää usein käyttämättä, niin kuin mulla itselläkin on käynyt, ja sä huomaat yhtäkkiä, että sulla on 2 hyllyllistä pelkästään, niin kuin shampoot, hoitoainetta, puoliksi käytettyä hammastahnaa, niin niitä on helppo alkaa niinku vähentää, käyttää pois, katsoa, että mitkä on huonoja. Se on semmoinen niinku luonnollinen ja yksinkertainen niinku ryhmä, mistä on kiva helppo aloittaa ja pääsee hyvään semmoiseen flowhun. Mutta nyt mä kerron siitä, että mitä mulla on. Mä itse pyrin siihen, että mulla olisi vaan niinku 1 tuote per ryhmä. Eli mulla on 1 shampoo, mulla on 1 hoitoaine, mulla on 1 suihkusaippua ja 1 hammastahna. Ja mä en hilloa kaappiin yhtään mitään ja mä ostan uutta vasta, kun vanha on loppu tai niin lopuillaan. Että mä tiedän, että siitä riittää ehkä korkeintaan 9 päiväksi. Ja tällä hetkellä mulla on shampoona Balmainin Volume. Mulla on ollut tästä kosteuttava hoitoaine ja shampoo, ja niistä mä en tykännyt yhtään. Kiltisti käytin kyllä niin kuin loppuun ne putelit, vaikka tukka oli ihan semmoista ohutta litkua, ne oli ihan liian hoitavia niin kuin mun omalle hiuslaadulle. Ja muistaakseni blogissa taisin mainitakin siitä, että en ollut hirveän tyytyväinen niihin, mutta teidän ja muutaman ystäväni suosituksesta niin ajattelin, että mä kokeilen tätä volyymesarjaa myöskin, koska tää on tuuheuttava, eikä tee tukasta niin semmoista latteeta ja ylihoidettua. Ja ihan jees, ei ehkä ihan hintansa arvoinen, tämmöinen pullo maksaa melkein 20 ja toki on niinku riittosaa tavaraa, mutta en ole ihan varma, että ostaisinko uudestaan, mutta nyt on melkein puolillaan pullot, että varmaan tuommoinen kuukauden verran vielä, niin sitten ne on viimeistäänkin tyhjiä. Saman sarjan hoitoaine löytyy myöskin, ihan jees, jättää tukasta tuuheen. Tykkään siitä tunteesta, mikä jää tästä tuotteesta hiuksiin suihkun jälkeen. Hintalaatusuhde on varmasti ihan ok, mutta en ole varma, ostaisinko sitäkään itse uudestaan. Sitten suihkusaippua on tällä hetkellä Filosofi-sarjan tämmöinen Coconut Frosting. Tämä on niinku shampoo, suihkukeeli, kylpyvaahto, mitä voi sitten käyttää ihan, jos on kylpyammetta tai muuta. Ja jos ei ole shampoota, niin voi hätävarana sitten pestä tämmöiselläkin niin kuin hiukset. Ja tämä tuoksuu, vaikka tämä on kookos, on niin kuin tuoksun nimi, ja tässä vivahde kookosta onkin, niin tämä ei missään nimessä ole semmoinen kookoskookoksen tuoksu. Mä en itse tykkää kauheasti kookoksesta niin kuin tuoksuna. Ja mä tätä kuitenkin myyjän suosituksesta tuoksutin kaupassa ja ihastuin. Tulee mieleen New York ja semmoinen ihana kaupunkilais-spa-tunnelma. Että kannattaa ehdottomasti käydä kyllä tuoksuttamassa. Tosi kosteuttava, tuntuu iho siltä, että olisi laittanut kosteusvoidetta. Eli suosittelen. Loistava tuote. Sitten mulla on samalta merkiltä, Filosofilta, Amazing Grace. Kiinteyttävä vartaloemulsio. Viikon verran olen sitä nyt käyttänyt ja mistään kiinteytyksestä en kyllä vielä tiedä. Ja olen vähän skeptinen muutenkin noiden kiinteyttävien tuotteiden vaikutuksiin. Mutta on tosi kosteuttava, imeytyy
hirveän hyvin. Ja tuoksu on hyvä, neutraali, kiva, semmoinen vähän ylellinen ja todella riittosa. Että en tiedä, tarviiko tänä vuonna ostaa kuule vartalovoidetta ollenkaan. Sitten kasvojen hoidosta mä oon teille postannutkin. Mulla on tämmöinen ensyymikuorintajauhe, puhdistusöljy, sitten on kasvovesi ja kasvovoide. Kaikki Sensain-sarjaa. Aivan loistava. En usko, että tuun vaihtamaan kyllä ikinä elämässäni niin kuin toiseen merkkiin. Että ehkä sit ihotyypin mukaan niin toisenlaisiin tuotteisiin ja kiinteyttävämpiin sun muuta. Mutta on todella, todella tyytyväinen. Ja kun vanha loppuu, niin sit mä ostan uuden. Ja käsivoiteena on Balmuiria. Mahtava tuote, ihana tuoksu. Mountains on tämän tuoksutyypin nimi ja tämä on ehdottomasti paras kaikista niistä vaihtoehdoista, mitä on. Sopivan kosteuttava. En käytä päiväkäytössä, mutta illalla kun mä menen nukkumaan, niin sitten mä laitan yleensä rasvaa käsiin ja aamulla on tosi kivan tuntuiset pehmeät kädet. Ja puuvilla hanskoja käytän yleensä, että jos on kuivat kynsinauhat tai muuta, niin sitten mä laitan reilummin voidetta ja puuvillaset valkoiset semmoiset käsineet käteen, niin sitten jo tyynyt ja peitot ja muut voiteissa. Hammastahna. Hetki sitten korkkasin tämän White Now Glossy Cheek Pepsodentiltä. Heräteostos. Mainokseen sorruin ja ihan ok. Ei mun mielestä tee kyllä mitään niin kuin järisyttävää vaikutusta. Että en ole huomannut kyllä valkaisevaa vaikutusta enkä mitään muutakaan, mutta perustahnana niin ihan ok. Odotan innolla, että saan tämän loppuun, että voin ostaa jotain muuta tilalle. Mutta tuossa on nyt käytännössä niin kun mun kaikki tuotteet, millä mä peseydyn ja kosteutan niin kun omaa ihoani ja hoidan kauneutta ja hyvinvointia. Mä pyrin siihen, että mä ostaisin niin kun harkitummin ja harkitusti. Mä yleensä googletan ja etsin ja vertailen jonkun verran tuotteita ennen kuin mä teen mitään ostoksia. Ja mä yritän olla sortumatta kauppojen näihin tällaisiin sisävetotuotteisiin. Et kun sä kävelet Sokoksella, niin siellä on paljon erilaisia kaikkia pisteitä, missä on ihania edullisia tarjouksia ja kivoja tuoksuja ja muuta. Mutta mä yritän aina fokusoida sen, että jos mä oon kattonut jonkun tuotteen, niin kuin vaikka tämä Philosophin Amazing Grace Void, mitä menin ostamaan, jonka lisäksi sitten myyjän suosituksesta ostin tämän. Niin mun piti alun perin ostaa sillä reissulla tämän sarjan suihkugeeli, mutta se oli loppu. Ja tämä oli loistava vaihtoehto siihen, niin molemmat on nyt tässä. Mutta se, että mä olin päättänyt, että mä haluan testata tämän voiteen, oli sit hyvä tai huono, mä sen ostan, enkä osta enkä katsele mitään muita. Että toki myyjähän yritti sitten lisämyydä mulle kaiken näköistä muutakin tuotetta siinä, mutta pysyin kannassani, että yritän niinku pitää sillä tavalla ne punaiset langat käsissäni. Että mä ennakoin ja pidän ostoslistaa. Mulla on jatkuvasti tietokoneella sellainen Excel, missä on tuotteita, mitä mä tarvin, ja sitten on erillinen lista siinä vieressä, missä on tuotteita, mitä mä haluan. Ja nehän on kaksi eri asiaa. Eli ihminen voi haluta kaiken näköistä, mutta se tarvii oikeastaan hyvin vähän. Mutta se, että siinä olisi joku niinku balanssi, ettei tarvii olla niinku kymmeniä tuotteita ja kerryttää kaappiin semmoista hirveätä määrää. Ja myös se asia, missä mä oon yrittänyt itse nyt hirveästi niinku parantaa ja petrata, on se, että mä sitoutuisin niihin tuotteisiin, mitä mä ostan. Eli jos mä ostan jonkun shampoon ja mä huomaan, että se ei olekaan hyvä, niin jos ei se mitään niin kuin haittaa allergista reaktiota tai tällaista mulle aiheuta, niin mä sitoudun käyttämään sen loppuun, vaikka sit hammasta purren, mutta se, että mä en, niin kuin, en tavallaan sivuuttaisi sitä hirveän kevytkenkäisesti, että no, ei toi mulle käy, niin mä pääsen tuonne kaappiin tai annan sen jollekin toiselle tosta toipaan. Että mä yritän tavallaan sitä niin kuin omaa niin kuin ostokäyttäytymistä muovata paljon niin kuin tietoisemmaksi ja semmoiseksi ehkä kriittisemmäksikin. Että mä prosessoin sitä jo mielessäni valmiiksi ja hudeilta ei voi välttyä. Joskus tulee tehneeksi sellaisia ostoksia, että ne vaikuttaa tosi järkevältä ja tosi hyvältä sillä hetkellä, kun sä niitä ostat. Ehkä jo ennenkin sitä, kun jos sä oot miettinyt niitä tuotteita ja käytössä sitten käykin niin, että ei se toimikaan. Ja kukaan ei voi olla täydellinen ja mun mielestä niin kuin
itteensä ei pidä loputtomiin rankasta mistään virheostoksistakaan. Et pahinkoin sattuu, ihmiset muuttuu, mielipiteet muuttuu ja ajatukset muuttuu. Mutta se, että pyrkisi kumminkin niinku miettimään pitkäjänteisemmin niitä asioita, eikä sortuisi niihin sellaisiin heräteostoksiin ja shampoohyllyllä. No, mä otan ton ja tän ja ton ja tän ja voihan kyllä nyt joku aina käyttää. Ei näin, vaan se, että mietit mitä tarvit, jos sulla on hyväksi havaitut tuotteet, ostat niitä, jos kaipaat jotain vaihtelua, niin eti vaihtoehtoja valmiiksi jo vähän kotona. Ei tarvi jättää tavallaan, kun kiireessä meet kauppaa, vielä pahempaa, jos on joku niinku viikonloppu tai pyhä tulossa tai sitten muuta niinku ruuhkaa, eikä ihmiset päässyt töistä ja saat siellä shampoohyllyllä niiden 50 muun ihmisen kanssa hirveä meteli ja jono. Ja sä yrität siellä sitten tuoksutella jotain shampoopulloa, että mitähän tällä kertaa ottaisi. Niin ei pysty kunnolla keskittyä ja sitten sitä ottaa vaan jotain. Ja yleensä voi olla, että tulee loistavia löytöjä, mutta sitten siinä on just se, että saattaa olla, että voi ei, miksi mä otin tämän, kun mun olisi pitänyt ottaa tämän. No mä käyn hakemaan sen ton sit huomenna ja laitan tämän kaappiin. Et just se, että yrittää välttää tollasta ja miettii asioita jo etukäteen. Et mä teen muun muassa ruokaostosten kanssa ihan saman asian. Mä teen kauppalistan ja mä ostan ne tuotteet, mitä on siinä listalla. Mä en osta sen listan ulkopuolelta niin kuin mitään. Ihan vaan siksi, että kun ottaa sen yhden shampoon tänään, huomenna ylimääräisen servetin, sit vähän ylimääräisiä jätskejä ja näin, niin sä huomaat, että sulla on yhtäkkiä viikossa mennyt niin kuin 100 euroa ihan tosta noin vaan sellaisiin asioihin, joita ilmankin sä olisit pärjännyt ihan vallan mainiosti. Mutta mä palaan tuohon ruokapuoleen erikseen. Siitä tulee ihan oma juttuunsa sitten. Mä kerron vähän, että miten mä muodostan niin kuin viikon ruokalistoja ja tällaista. Mutta se, että tästä kosmetiikkajutusta on helppo aloittaa, on suht helppo mennä sinne omalle kaapille, kerätä kaikki shampoot, suihkusaippuat, hammastahnat, vartalovoiteet, käsivoiteet, myös käsilaukun sisältä, niin keräät ne yhteen kasaan, vähän katot mitä sulla on, kuinka paljon niissä on niissä pulloissa, onko siellä sellaisia pieniä litkuja, että saisiko valuttamalla sieltä vaikka yhden käyttökerran vai onko tosiaan niin vanha pölyytynyt pullo, että varmaan parasta ennen päiväyskin on jo mennyt sitten, että käy vähän läpi sitä, käyttää niitä jämiä pois sieltä pulloista, ja karsii sitä omaa kokoelmaa, mitä sinne on tullut. Ja jos siellä on sellaisia tuotteita, mitkä on oikeasti huonoja, eli tekee pahaa iholle tai aiheuttaa allergisen reaktion, niin suoraan pois, ihan suoraan. Se on se menetys, mikä on tehty, tuote on huono, pois. Ihan siis roskiin, kierrätykseen, muovit muoviin ja näin päin pois. Tavallaan se, että niin kun tavaran arvohan lähtee siinä vaiheessa, kun sä annat ne kassalla ne rahat sinne myyjälle. Ja tuotteen arvo sen jälkeen, kun sä kannat sitä kassissa kotiin, on se, minkä sä itse sille luot. Eli jos sä koet, että se tuote on tosi hyvä sulle, silloin se on arvokas tuote, koska se parantaa sun arkea, se parantaa sun elämänlaatua ja se tekee sulle hyvää. Jos se tuote on huono, niin se aiheuttaa vaan pelkästään pahaa mieltä. Ja joka kerta, kun sä näet vaikka jonkun 20 euron arvoisen ihovoiteen siellä kylpyhuoneen hyllyllä, että hei, mä en voi käyttää, mulla meni 20 hukkaan. Se aiheuttaa tosi niin kuin ikävän fiiliksen ja semmoisen negatiivisen tunteen. Niin pois tommoset asiat. Että niin kuin joko käyttäjä jostain muualta tai sit roskiin. Kaikki sellaiset tuotteet, missä on niin kuin huono semmoinen mojo-fiilis. Se on niinku se, mikä auttaa myöskin niinku prosessoimaan. Se, että kun sä ympäröit itsesi kivoin hyvin tuottein, mietit vähän tarkemmin, mitä sä ostat, et sitoudut siihen, mitä ostat, mutta jos se on aidosti huono, niin pidät ne niinku henkiset hautajaiset ja sanot hyvästi sille tuotteelle, että oli ja meni, kokeiltu, huonoksi havaittu hyvästi. Ja jatkat eteenpäin. Ja kosmetiikkatuotteet, se on semmoinen suht simppeli, että meikit on sit asia erikseen, älkää puuttuko meikkeihin, ainoastaan siis suihkusaippuat, shampoot, hammastahnat, suuvedet, kaikki tämmöiset yleensä kylpyhuoneessa sijaitsevat, plus sit vartalovoiteet ja käsivoiteet, mitä löytyy jostain käsilaukuista ja makuuhuoneesta, niin kaikki yhteen kasaan, käytte ne läpi,
Kaikki sellaiset voiteet, mitkä on selvästi vanhoja pois, niissä on yleensä merkkinä joko 12 kuukautta tai 24 kuukautta se parasta ennen käyttöaika. Niin vähän mietiskelet, että koska sä oot ostanut sen voiteen, jos se on mennyt vanhaksi tai varsinkin jos se haiskahtaa hassulta, siinä on eltaantunut haju tai joku pistävä tai tosi makea semmoinen vivahde, niin se on pilalla pois. Tää oli nyt sitten ensimmäinen minimalismisarjan video. Ja seuraavana olisi sitten kosmetiikkatuotteiden jälkeen niin ruokajuttuja, ja se tulee sitten ensi viikon lauantaina. Ideana olisi, että joka viikonloppu tulisi yksi tämmöinen video, ja noin 6-7 eri aihepiirivideoa varmasti tulee tehtyä, koska tämä on niin kattava tämä aihe, kuten sanoin, että on kivempi ehkä käsitelläkin näitä teemoja, että on ruoka on omansa ja vaikka sähköenergiakulutus, ostokäyttäytyminen yleisellä tasolla ja sitten tietysti toi sisustuspuoli on sitten omansa. Sen mä varmaan säästän ihan viimeiseksi, koska se on se, mikä on monelle aika tuttua juttua. Nyt tämän enempää höpöttelemättä, niin mä haluan toivottaa teille tosi kivaa viikonloppua ja palataan taas blogin parissa, kommenttiboksissa, Facebookissa, Instagramissa ja näin päin pois, niin pitäkää kivaa päivää, nauttikaa mukavista tunnelmista, vaikka ulkona onkin tuommoista synkkää ja sateista. Heippa!